TSNEH, tykkään susta niin, että halkeani asialla totta kai Juha Tapio. Kello on 10 minuuttia yli 1, hyvät tiistait, huikkaa Rami Koivula Satakunnan radion keskipäivässä ja täällä studiossa on tuore Suomen mestari. Sofia Raja, oikein hyvää päivää. Päivä. Mitäs kuuluu? Ihan hyvä. Sinä olet thainyrkkeilyn SM-mestari viime viikonloppuna. Tämä sinetöitiin Poriin ja sinulle oikein paljon onnea. Kiitos. Ja otit tähän niin kuin kaveriksesi valmentajan, eli sanotaan hyvät päivät myöskin Kyytisen Mikolle. Hyvää päivää. No mennään tuohon kuluneeseen viikonloppuun ja Suomen mestaruuteen. Kuinka kovan rutistuksen takana toi mitalli oli? No kyllä se aika kova oli. Mitä siellä tapahtui? Kehässä oltiin ja pari vastustajaa sai sitten selkäänsä. Juu. Ja tässä vaiheessa on tietysti helppo hymyillä, mutta hymyilyttikö siinä vaiheessa? Ei. Sinulla oli toinen vastustajista oli, näin on ymmärtänyt, voiko sanoa kovatasoisempi, mutta ainakin ilmeisesti kokeneempi. Joo, oli se paljon kovatasoisempi, ainakin niin kuin paperilla. Paperilla katsottuna. Tämähän oli tämä Sofian vastustaja, oli niinku, nyt oli 38. ottelu, että silloin niinku SM, PM, EM-mitaleit ja just 2-3 kuukautta sitten voitti nyt uuden Ruotsin mestarin Madeleine Wallin Fight-festivaalilla. Ja kyllähän siellä Sofi vähän jännitti ja mä loin siihen uskoon ja Sofialla on niin hyvä pää ja sietokyky tommoseen, niin ei se sitten kauan kerennyt se eka ottelu ennen kuin sitten lopetettiin. Kuinka kauan ehditte otella? Olisiko se joku 1,5 minuuttia? Ja mikä se on muuten erän pituus tällaisessa? Näissä kisoissa oli niin sanotut IFMA-säännöt, eli International Federation of Muay Thai Association, hienosti ralli englannilla, niin siinä oli 3 kertaa 3 minuuttiset erät, ja minuutin erätauot siihen väliin. Ja ensimmäistä erää siis 1,5 minuuttia ja sitten luettiin lukua. Joo. Ja tuomari päätti siinä 3. kohdalla, että ei hänestä ole enää vastustajaa. Joo, se osui niin hyvin. Kaveri lähti lyönneellä tulemaan päälle ja Sofi hienosti. Nyt ei tarvinnut itseäsi huutaa, että potkas ylös, että se haki se. Ihan uskomattomasti haki se yläpotkupaikan sieltä ja se osui niin hyvin, että ei se tarvinnut jatkaa. Potku päähän vastustajaa. Joo. Sulla tuli jalan kokoinen kolo siihen vastustajalle. Ja... Joo, tuli semmoinen hyvä paikka, niin mä koitin sitten ja osui hyvin. Sinä, Sofia, olet harrastanut tätä lajia vasta 2 vuotta. Pakko heittää Mikolle, eli valmentajalle tässä kohtaa, että onko kyseessä jonkunasteinen lahjakkuus? On ehdottomasti ja lahjakkuutena voi pitää sen, että yksi hyvä esimerkki, että meillä mitäs siitä olisi aikaa 1,5 kuukautta, käytiin juoksemassa Cooperi, se on aika raju veto, oli pakkasta Stadikalle ei ole mitään valoja. Ja juostiin Cooperi, Sofia tuli pyörällä sinne ja siitä pyörällä lähti suoraan. Mä en tiennyt, että oli nyrkkeilyreenit, en olisi varmaan päästänyt, mutta lähti sitten 2 tunnin nyrkkeilytreeneihin heti. Saman tien. Kuinka paljon muuten Cooperissa juoksit? Ekalla kerralla meni, olisiko se ollut joku 2650 ja sitten meni 2800 vähän vajaa. Parissa viikossa tuli semmoinen kevyt 200 metriä lisää. Kovassa kunnossa ollaan. Mikä, Sofia, sinua kiinnostaa ja miellyttää nimenomaan thainyrkkeilyssä? Mä en oikein tiedä, ei sitä oikein voi selittää. Se on niin semmoinen erilainen laji ja tosi hauskaa. Jos hieman kuuntelijoille valotetaan, mistä tunnistaa thainyrkkeilyn tai minkälainen laji tässä on kyseessä, niin teillä on kuitenkin suojat olemassa. On joo, että harjoituksissa nyt on melkein joka paikka suojattu, että kypärät, jos haluaa ja kannattaa käyttää hanskat, kyynärpääsuojat ja isot säärisuojat ja alasuojat ja luonnollisesti myös hammassuojat. Et kyllä se on tosi, mä oon mun koko urani aikana on kerran nähnyt, että meni polvi sijoiltaan ja ei mitään sen vakavampaa ikin käynyt suurin piirtein reeneiset. Tosi turvallista kumminkin, vaikka onkin täyskontaktilaji, niin tosi vähän tapahtuu mitään vakavampaa. Eli lajissa saa lyödä, saa potkia. Ja sitten on kyynärpäälyönnit, polvipotkut ja erilaiset kaadot, mutta matossa sitten sinne ei jatketa. Että mattopainia ei harrasteta. Ei tässä lajissa ei ole. Sen verran kävin Wikipedian puolella ihmettelemässä tätä thainyrkkeilyä, että ehkä se usein sekoitetaan, mutta kyseessä on eri laji kuin potkunyrkkeily.
Kyllä joo, että potkunyrkkeilyssäkin on muutamia eri sääntöjä. No on K1, sitten on mitä variaatioita nyt olikaan, että siinä on lähinnä lyönnit ja K1 on myös polvipotkut ja kaadot, mutta se on vähän rajoitetumpaa, että kyynärpäälyönnit ja semmoista pystypainia ei ole samalla tavalla kuin tainyrkkeilyssä. Näin maalikolle kuulostaa äärettömän vaaralliselta lajilta. Sofia Raja, onko tämä sitä? Ei, jotain pikkuhaavereita, mutta ei mullakaan mitään isompia loukkaantumisia ollut ollenkaan. Niin tässä kun katson, niin nenä vähän. Joo, nenä on murtunut tuossa finaalissa, mutta ei muuta. Että joku osui myöskin sinuun. Joo. Miltä se tuntuu, kun nenä murtuu? No ei sitä siinä matsissa, siinä on niin paljon muut mietittävää, että ei sitä huomaa. Tuossa kun kuultiin Juha Tapion laulua lähetyksen alkajaisiksi, niin sen verran kuulin tässä teidän keskustelua, että Sofia tietysti treenaa tosi kovaa, lähes 7 päivää viikossa mennään, mutta käyt treenaamassa myöskin nyrkkeilijöiden kanssa. Pori Pyrinnön nyrkkeilijöiden kanssa käy treenaamassa. Mites nyrkkeilijät suhtautuvat sinuun? No ihan hyvin, mutta tosi hyvin otettu vastaan ja siellä on saanut just vähän tekniikkaa tuohon lyömiseen, niin siitä on ollut tosi iso apu. Tekisikö mieli potkasta, kun nyrkkeilijät eivät potki, mutta sinä potki? Ei siinä semmoista. Kumpi lyö kovempaa, tai boksaaja vai nyrkkeilijä? Kyllä noiden nyrkkeilijöiden tekniikka yleensä on jonkin verran parempi kuitenkin. Kyllä siellä niin mä aika oppipoikana olen siellä. Oppityttönä tässä. Oppityttönä, niin. Kisällinen mennään. Hei niin, tuohon nyrkkeilyn ja sitten tainyrkkeilyn eroon ja vaikkapa siihen itse iskutekniikkaan, niin Mikko, sulla on siinä 1000 taalan paikka tietysti opettaa, mutta voiko sitä nyrkkeilytekniikkaa ottaa ihan suoraan lyöntien puolelta tai nyrkkeilyyn? No itse lyöntitekniikat on samanlaisia, ainoastaan se lyöntietäisyys ja jalkojen asento, kun nyrkkeilijöllä on leveämpi asento, mikä tarjoaisi sitten alapotkuille hyviä paikkoja, mutta se on vähän pystympi se asento ja just niin kuin sanoin, niin se on vähän pidempi se etäisyys, että jos nyrkkeilyssä lyödään tosi lähelle, niin sitten sen voi ottaa niin sanottuun clinchiin, painaa päätä alas ja tehdä kaikkia kivoja koiruuksia ja sitten siitä jatkoa. Kivoja koiruuksia, eli niitä ilmeisesti Sofia Raja hallitsee, kun on siis tuore Suomen mestari. Näin yleisesti ottaen ihan molemmille heitto, mitä tainyrkkeily harrastajaltaan vaatii? Alkuun ei vaadi niin kuin juurikaan mitään aikaisempaa. Totta kai kaikki on plussaa, kun tuossa oli käynti lenkkeily ihan mikä jalkapallostakin Sofia on tullut, mutta ei vaadi mitään muuta kuin hyvä asenteen ja salille vaan. Nyt pitää pikkasen mainostaakin, että meillä alkaa 4. päivä helmikuuta alkaa peruskurssi ja lajinäytös on 3. päivä kello 8 tuolla Porin urheilutalolla, että tervetuloa sinne kaikille kiinnostuneille. Treenaatte myöskin Porin urheilutalolla? Juu, harjoitukset on siellä. Mitäs minkä ikäiselle tämä soveltuu? No, siinä on semmoinen pieni, että 15 on semmoinen niinku, tavallaan semmoinen ikä, mutta jos on vaikka 2-14-vuotiaasta, niin he voivat tulla harjoittelemaan, koska jos on iso mies ja sitten 40 kiloa pienempi poika tai tyttö, niin se harjoittelu on huonoa molemmille, koska kumpikaan ei pysty tekemään niin paljon kuin haluaisi tehdä. Treenaaminen käy vähän ongelmalliseksi siinä kohtaa. Kyllä. Ihan ymmärrettävistä syistä. Kyllä. Siinä voi 14-vuotias lähteä aika vauhdilla, jos sellainen iso mies lähtee sitten lyömään tai potkaisemaan niihin suojuksiin. Mutta jos ylipäätään tästä lajista, tämänkin kävi vakoilemassa Wikipedian puolelta, eli 90-luvun alkupuolella laji on suurin piirtein rantautunut Suomeen. Joo, Mustosen veljekset toi Ruotsin maalta ja kävi Taimaassa pitkillä hyvillä kämpeillä niin sanotusti hakemassa oppia ja toisen tainyrkkeilyn puhtaan tekniikan Suomeen. Ja 94 on alkanut Porissa, että turkulainen Jari Parkkila toi lajin ja Suomessa, kun Porissa on ollut 2 maailmanmestaria, Tomi Karttunen ja Jarno Marila. Ja Jarno Marila on vieläkin seuran päävalmentaja. Kuinka suosittu laji on? Pystyykö kamppailemaan esimerkiksi judon tai karaten tai tällaisten vanhempien tunnettujen lajien kanssa? No judo, kun on olympialaji ainakin, muistaakseni vielä on, niin on tietysti kova kilpailu. Mutta kyllä tainyrkkeily maailmalla rupeaa olemaan jo todella suuri laji. Miten Suomesta voi tulla tainyrkkeilyn maailmanmestaruus?
kovalla harjoittelulla. Eikö se kotimaassaan ole aina kovempia? Totta kai Thaimaa on tainyrkkeilyn kansallislaji ja siellä niin kuin aloitetaan 4-5 ikäisenä aloitetaan jo ja yli 200 ottelun ammattilaisia saattaa olla jo 14-15-vuotiailla. Ja kun täällä suomalaisella, jos on esimerkiksi tämä, mikä voitettiin niin juuri semifinaalissa, on 40 ottelua ja se on jo paljon. Sen verran ymmärsin myöskin lajista, että ainakin siellä lajin tai kotimaassa Thaimaassa niin harrastajat ovat hyvin taikauskoisia. Eli siihen liittyy vähän sellaista hokkus-pokkus-meininkiä. Sofia Raja, ootko sä taikauskonen? En. En. Pitäisikö olla? En tiedä. Onko sulla mitään sellaisia, ennen kuin menet kehään, niin onko sulla sellaisia mitään juttuja, mitä sä teet ennen ottelua? Ei, semmoiset tietty kaava siihen nyt tulee tietysti mitä tehdään. Että pistetään vähän linimenttiin ja otetaan lämmöt ja ne kehää sitten jännitetään, mutta ei siihen ole tullut mitään tiettyjä rituaaleja. Niin, en lue mitään, minä olen paras mantraa. No, se sanotaan valmentaa sitten kehu ja luo uskoa siinä vieressä. Niin Mikko, mennään tuohon viime viikonlopun kisaan vielä otteluun sen verran lyhyesti, että sä sanoit, että ei tarvinnut paljoakaan Sofialle huudella, vaan Sofia hoiti homman kotiin. Joo, tämä semifinaali nyt, mitä tuossa käytiinkin läpi, niin Sofian uskomaton pelisilmä katkaisi sen ja finaalissakaan ei sitten ihan hirveästi, kyllähän siellä huudettiin, äänestäkin saattaa pikkasen kuulla, että ääni on mennyt, mutta se oli kyllä Sofian hyvyyttä ja pelisilmää ja sydäntä, että oli niin paljon mukana, että kulmassa oli erittäin helppoa olla. Alan mestari. Ootko Mikko muuten kateellinen? Kun Sofia Itsekin kilpaileilla, niin kyllä olen. No niin. Hei, mitä jatkossa? Minkälaisia ajatuksia tämä laji suhteen? No, varmaan tavoitteen tämmöisiä jotain kansainvälisiä matseja tulevaisudessa. Joo, eli just ennen tuossa 12 aikaa liitosta soitettiin ja jos voittaa SM-kisat, niin siitä saa automaattisen edustuspaikan niin kansainvälisiin kisoihin ja nyt on Malesiassa 1.5. Että sinne nyt kun saadaan, Sofia on kumminkin koululainen, niin hoidetaan kouluasiat ja lähdetään tähtäämään niihin, että se on aika kova rykäsy rahallisestikin, että jos löytyy sponsoreita kuulolla, niin ei muuta kuin yhteyttä. Saa ottaa yhteyttä. Malesiaan on pitkä matka ja tietysti se vaatii myöskin kovaa treeniä, että tonne sitten lähdetään. Joo. Ehdottomasti. Lukio ensin pois, näinkö se menee? Joo, tässä on nyt ylioppilaskirjoituksia vielä keväällä, että ne täytyisi hoitaa kunnialla ekaksi ja vähän reinaa sitten samalla. Mikko muistaa, että lukiokin vaatii omansa. Totta kai vaatii. Selvä. Kiitoksia hei käynnistä. Onnea niin kirjoituksiin kuin myöskin sitten tuleviin kisoihin ja mahdollisesti Malesiassa. Kiitos. Kiitos. Hyvä. Moi moi. TSNEH, tykkään susta niin, että halkeeni asialla totta kai Juha Tapio. Kello on 10 minuuttia yli 1, hyvät tiistait, huikkaa Rami Koivula Satakunnan radion keskipäivässä ja täällä studiossa on tuore